Snyderhan joutui vetäytymään tuon elokuvan loppuvaiheella sen takia, koska hänelle tuli perhetragedia. Ja se antoi sen homman sitten vähän niin kuin Joss Whedonille. Mm. Ja Joss Whedon on kuitenkin, siis mä en ollut alkuvaiheessa, kun Joss Whedon rupesi tekemään Buffy the Vampire Slayer ja muuta tämmöistä, niin kaikki nörtti-ihmiset oli sitä mieltä, että tämä on niin kuin suurin ero, mitä maa päällä kantaa. Ja mä en ollut ollenkaan vakuuttunut siitä silloin. Ja, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se otti tätä MCU-osastoa haltuunsa, niin mä totesin, että okei, että tämä tyyppi ymmärtää sarjakuvan päälle ja tämä ymmärtää elokuvan päälle ja ymmärtää, miten ne kaksi asiaa yhdistetään. Ja siinä mielessä mä voisin kuvitella, että tämmöisen projektin lykkääminen Whedonille on niin kuin hyvä asia. Mutta mä luulen, että Whedonkin on joutunut miettimään sitä oikeasti, että miten tämmöisestä voi edes saada toimivaa. Miksi halutaan tehdä elokuvia tästä universumista? Että minkä takia ei sit pitäydytä vaan siinä Batmanissa, jolla on mielenkiintoisia puolia, koska jolla on niin kuin, on henkisiä ongelmia ja on ongelmia ylipäätään, jotka tekee siitä mielenkiintoisen. Et minkä takia, siis okei, mä ymmärrän, että halutaan tehdä fyffeä, ja mä ymmärrän sen, että DCL on hirveä paine sen suhteen, että Marvel on tehnyt nyt 17 elokuvaa, ja nämä on nyt ehkä kolmannes elokuvassa vai mitään niin kuin tämmöisessä virallisessa, kun ei Christian Baleäkään hyväksytä mihinkään oikeaan DC-universumiin. Mutta Se on äärimmäisen vaikeaa. Millä tavalla siitä ylipäätään pystyy tekemään mielenkiintoista? Mun mielestä sitä ei pysty tekemään ilman, että niistä hahmoista tehdään jollain tavalla heikkoja. Tai ei heikkoja, vaan että niillä on oikeasti sellaisia asioita, jotka pystyy... Niin kuin esimerkiksi Wonder Woman on sitten... Siihen oli luotu siinä omassa elokuvassaan hirveän hyvä kehys. Siinäkin se oli voittamaton, mutta hän oli siinä semmoinen symboli. Hän oli niin kuin uuden maailman symboli. Kyllä. Tavallaan. Ja myöskään ei liian voittamaton. Siis kyllähän se niin kuin lopputaistelu Areksin kanssa oli aika semmoista. Oli, joo. Ja vähän myös se koko elokuva oli kasvukertomus siinä mielessä. Niin. Just se, että se vähän ikään kuin löytää niitä omia voimiaan ja pääsee, koko ajan muuttuu pikkuhiljaa voimakkaammaksi. Mut tuossa taas sitten näki sen eron, että on Wonder Woman ja sitten on teräsmies. Et Wonder Woman on siinä mielessä vielä kuitenkin semmoinen, että ei se ole mikään niin kuin täysin voittamaton. Teräsmiehellä on kryptonitti, okei, mutta se on ainut asia. Ja sit sen jälkeen on enää mitään niin kuin järjellä. Niin, ja siis se on... En mä tiedä. Mä oon jotenkin... Mä en myöskään jaa... Siis sulla on nyt ihan selkeä, että mä oon huomannut sen tässä muutamassa lähetyksessä. Niin, kuin, niin sulla on niin kuin tämmönen... jostain syntynyt loputon kiinnostus just tämmöiseen yli-ihmiseen. Joo. Tai tämmöiseen niin kuin, jumalhahmoon, kyllä, joka puuttuu multa kokonaan. Ja sen takia mun on tosi vaikea suhtautua näihin elokuviin, niin kuin tämän tyyppisiin elokuviin, niin kuin millään erityisen suurella innostuksella. Mä en voi sille mitään, että mun mielestä nämä kaikki hahmot on vaan ihan helvetin tylsiä. Siis se ei riitä siihen tavalla, että me nähdään nyt joku valokangas esitys jostain tämmöisestä superolennosta. Mm. Se ei vaan yksinkertaisesti mun riitä, että mä kaipaan sitä heikkoutta, mihin voi jollain tavalla niin kuin katsoja samastua.